No niin, tervepä taas kaikille ja tervetuloa kanavalle. Tänään meillä olisi tämmönen, näin illankähämässä kuvata tämmönen, nää on parakkeja. Pikkunen parakki ja siihen vähän tämmösiä, tai ne taitaa olla nekkiparakkityyppisiä, niin piharakennuksia. Ja niin kuin kuvasta näkyy heti aloituksesta, niin ikkunoita siinä ei juuri paljon ole. Elikkä seutukunnan herranlahjat on käynyt kylässä. Mutta katsotaan mitä kaikkea täällä on muuta semmoista, mitä ne nyt ei ehkä ole saanut ihan polettua kappaleeksi. Tämähän ei ihan pahan näköinen ole ollut vielä joku aika sitten tämä paikka. Että vois kuvitella, että ja se olisi vielä ihan katellakin. Pitäisikö mä ensin käydä tässä pirtin puolella? Tuon näköinen on eestä. Ja niin kuin näkyy, niin joku on voimassa tunnossa nakellut hellät ja jaakaapit sun muut pelit ja rensselit niin ovesta pihalle. Että aika lailla paljaat seinät on näin niin kuin sisällä, että ehkä tässä nyt tästä ei tuskin tulee kovin pitkä juttu tästä tarinasta. Mutta katsotaan mitä kaikkea sitten täällä niin kuin näkyy. Sähkölämmitys on ollut tässä. Joskus. Niin on. Ja missähän tässä on ollut tämä taitaa olla muuten semmonen homma, että tässä ei välttämättä ole minkäännäköisiä pesu- eikä vessatiloja. Eikä kyllä minkään valtakunnan esineistöäkään taida olla. Sitten on vähän lattiaa kaivettu auki. Joo. On tässä jotakin touhuttu jälkeenpäin, kun on nosteltu noita lattialevyjä ylös. Mutta ja olisiko tässä ollut keittiön nurkka, kun menee tuommoinen putki ulos? No on varmaan, kun siinä on tuommoinen kaapelinpätkä tuossa seinässä, että olisiko tuossa ollut sitten jääkaappi kiinni, kun kerran tuossa on sähköpatteri. Saattaa vain ollakin. No niin, ja sitten on harvinaisen pieni makuuhuone. Mitähän tämmöisestä? Tähän ei mahdu edes sänky tähän koppiin. On siinä niinku ollut, no kyllä nyt jonkunnäköinen peti mahtuu. Ei kyllä juuri mitään muuta sitten. Siinä on joku tommonen nurkkakaappi. Ei tämä muuten tämä huone tai koppikaan koppi. Kun niin parakki niin kauhean uusi ole. Ja kun katsoo noita ovia, niin noissa on noita tommosia 60-luvun, 70-luvun leilasalapoja. Jos ei sitten nuo ovet ole jostakin muualta, niin sitten täytyy sanoa, että voihan tälläkin olla jo ikkeä. Se oli aika nopeasti katseltua. No ei kestänyt kauan, kun käynyt kipiin. Mutta. Mennäänpä varovasti tuosta pihan läpi, että mitähän kaikkea tuolla Horsman seassa sitten lienee. Ai jee. Tämä onkin sitten jo vähän karkeammassa kunnossa. Siinä on ollut halakovarasto ja jotakin jääkaappia ja mitä kaikkea tuolla ne löytyykin sitten. Mutta missä täällä on puita poltettu? Ei täälläkään ole oikein minkään valtakunnan uunia tässäkään tilassa. On se tuolla nurkassa joku tuommoinen pikkuhuone vielä. Erikoinen koppi kyllä. Mikähän tuon tarkoitus on ollut?
Mutta niin on kyllä mielenkiintoinen juttu, että minäpä käy vähän pitemmälle. Ignis jääkaappi on siinä sitten. Ja Los postilaatikko. Ja putkimallin televisiota heti useampi. Mutta siinä on sen verran rytölejä tuossa vastassa, että minä tuota koppia lähde kyllä katsoa, että mikä tuon tarkoitus. Jossakinhan tässä on pakko olla ollut, tiedätkö, tuo vessakin. Ei tuolla ainakaan tuolla talon puolella ollut mitään. Eikä ole kyllä tässäkään. Ei, se on vain tommonen pikkunen koppi. Mutta mitä tuolta, mihinkä tuolta on käytetty, niin enpä tiedä. No, asia jääkö arvotukseksi. Sitten on tämmönen päällisin puolin jo aika oikeastaan itsensä kopsakan kuntoisen oloinen. Tämä on sauna. Tämä se taitaa näistä parhaiten hengissä olla. Tokihan tästäkin on tietenkin 2003 vuodelta. Tiistai 30. joulukuuta 2003 on tuo lehti. Pitäisikö meidän olettaa, että joskus silloin täällä on vielä viimeksi asusteltu. Ja. Tässä on ollut putkipiippu. Niin no, ja joku on sen käynyt siitä hakemassa. Betonista valettu laatti on ollut saunassa. Mutta se täytyy sanoa tästä saunasta tai saunan kunniaksi, että onhan tämä nyt vähän karkean näköinen, mutta niin tää ei ole ihan hylykkä. Enkä mä tiedä oikeastaan tarkkaan ottaa, että onko se tuo pirttikään vielä, että kun se on tommonen niin sanottu jalasmökki, niin se voisi olla vieläkin ihan käyttökelpoinen. Panemmapa rookin säppi, noin. Ja. Kaiken kaikkiaan kaikella kunnioituksella, niin ei 10 minuuttia, se oli siinä. Ei tästä oikein tämän pitempää tarinaa saa aikaiseksi. On siellä lasten vaunut tuolla alimpana. On tässä joskus pieniäkin vissiin ollut tässä pihassa. Mutta joo. Tämä olisi vielä ehkä korjauskelepoinen tämä niin sanottu päärakennus. Sauna on siinä ja siinä. Se voisi olla kans ehkä, että se voisi olla käyttökelepoinen. Jos sen korjaisi, tuosta en enää osaa sanoa. Väittäisin melkein, että tuo on niin sanottu sayonara koko pirtti. Mutta tällä lailla. Pitää lähteä etsiä lisää kohteita. Tämä jäi kyllä hyvin lyhyeksi tämä juttu tästä, vaikka olisi niinkö mie toivoin vähän pitempää tarinaa. Aina tolokun pihakoivu ollut. Tai oikeastaan kaikki nuo. Ei ole pieniä puita. Tällä pohjalta. Ei mitään. Pistäkää yläpeukku, jos tommonen lyhytkin juttu kelepas, ja alapeukku, jos tuntuu, että no joo. Mutta tilakkaa siitä huolimatta kanava. Ja olemaan raatissa. Palataan sitten seuraavassa tarinassa taas. No niin, ei mitään, niin ei muuta kuin kiitos kaikille ja heipä.